Yeah, Detroit Mafias Crime. Eka triplafitti mennään. Tänään tulee tripla patina vai mitä? Todellakin. Noniin, eiköhän sitä aloiteta. Ja, pakko saada mitä halu. En sano mitä kadu, mutten kävele yksin, joten en aio katu. Jokainen valitsee mihin suunta kulkee, mutta tätä kaiket aio silti silmiäni sulkee. On oma itseni, siksi pääsin tänne astikin. Tiesin et pääsen tänne asti ihan itsekin. En oo sattuman varainen, vaikka se on ylpeä itsestäni. En päästä ketä katkaisee mun ringiini. Kuljen satalasissa, jätti potti kiinni kasinossa. Kotona ottaa muija kiinni lasiovissa. On oman onneni nojassa. Pelikortti povarissa, klubitiloissa kukin pane parasta. Puhelin soi, mut silti en ehdi vastaamaan. Naiset pyöri ympyrää, onhan Detroit vanha kettu. Jackpotti on tänään ilta saavutettu. Yeah. Miten muuten tää aika hävi muuten tarkoittaa? Eikö se tarkoita, että on pakko saada? Mennäänkö se pilloa? Totta kai on pakko saada. Totta kai aina on pakko saada. Hei, pistetäänkö me nyt vähän vasta mafiaksista laulamaan? Joo. Totta kai. Nyt on mun vuoro. Noniin. Saatte kuulla pientä settiä. Noniin, lähtee 1, 2, 3, go now. Kävelen kadulla kaverit vieressä, enkä kieri ilta yksin sälissä. Mulla on parhaat kammut aina mun vieressä, naiset aina 247 mielessä. Sit mennään klubin bongaan naisia, kassi täynnä hyviä juomia erilaisia. Mun on pakko saada sut, kun sun suklaa huulet tekee susta erilaisen kuin muut. Tehdään kaikkea yhdessä, jopa naiset jaadaan yhdessä ryhmässä. Vittu naiset ei anna kaikille, ne antaa ainoastaan meille räppäreille. Tänä naisilla oma tunto kolkuttaa, kun eivät saa ne mafias, jos sänky kadettua. Kun tänä iltana mafiasso plaadaa, naiset otteet mulle kun pelkkää ilmaa. Noniin, mitä mieltä olette tässä mun setis, mut nyt kun ollaan löyty parit kalet tässä välissä ja poltettu parit röökin, niin mitä mieltä Grammy, oisko se nyt sun vuoro? On, mut mun hiilet ei tarvitse pilata, mä heitän tähän nyt tän mun setin. Okei, antaa palastaa. Kiitos. Ajattelin mennä tänään chilla-klubille ja himan näyttää sänkytrikkejä naisille. Klubilla on kyllä vitusti valinnan varaa, ja kun astutaan sisään naiset haarojen avaa. Nyt kun meillä on fiilis katossa, niin kaikki vitun feikit on kiinni matossa. Tätä fiilistä ei ketään muuta pilaa. Meidän haluun olla rauhassa ja aion klubit chillaa. Sit taas nostaa rahatililtä, et naisille vois tarjota drinkkejä, kun ne on bad, ne herää meidän käpästä. Eikä ne suostu lähteä täältä sisältä. Sitä varten kun ollaan niin hyvää seuraa, niin ne samat naiset meitä koko ajan seuraa. Ja sit pitää vielä 5 naisiin liittää, ja tietenkin mä tästä kaikesta kiittää. Ja voihan se tietenkin sit niinkin sanoa, että se niitä naisia siittää kanssa. Tästä biisistä tuli ihan yliveto. Eipä, mikään muu ei pärjää täällä, eik niin? Eik niin? Niinpä. Et tripla platina tulee ihan 100 varmaan. Aivan varmasti. Kyllä tulee. Mut me kiitetään tästä biisistä ja tää trio on klubilla ja kiittää. Ja Nyt mennään ottamaan kaljaa. nyt otetaan bisset ja vittu mennään röökille. Nähdään kaikki ystäväni.